Laskeuduttiin juuri aamiaiselle tänne Geirangeriin. Ei olla vielä ihan siinä kylällä, mutta tuossa näkyy taustalla vielä iso risteilyalus, joka on sitten ihan keskustassa. Mutta päätettiin pysähtyä, tässä nyt oli parkkipaikka, niin pysähtyä aamiaistelemaan tässä ja jatkaa sitten matkaa. Täällä me nyt olen. Geiranger siinä, Mein Schiff. Se on päässyt perille laituriin. Muuten nämä yhteysalukset kuljettaa sitten näihin pariin muuhun risteilijään kansaa. Siinä on Geirangerin kuuluisa vuo. Tossa mutkan takana me saatiin parkkipaikka autolle. Ja tuolta tultiin äsken alas. Siellä on upeat näköalapaikat ja kyllä kelpaa. Viimeksi mentiin tuolla lautalla tästä tuonne vuonon päähän. Se maksoi silloin 58 euroa henkilöautolla. En tiedä mitä olisi tänään asuntoautolla. Ehkä me kysymys. Siellä on kaiken maailman nähtävyyksiä. Seitsemän sisaren putoukset ja niin poispäin. No nyt me mennään käymään tuossa Geirangerissa. Geirangerissa pukkaa tällaista alusta. Voi valtava. Tui tui. Mein Schiff. Hellesynttiin pääsee lautalla tuosta sitten halutessa. Viimeksi mentiin siitä autolauttaa ja sinne. Ettäkö asuntoautojako onko? On. Ehkä tossakaan pituutta puuhtuu. Veikko se siinä. On täällä aikamoisen paljon väkeä. Enpä ihan usko, että tuo porukka lähtee nousemaan ainakaan ylös sitä äskeistä reittiä, mitä tultiin. Nimittäin ilman sähköavustusta, niin siinä olisi hommaa. Että tämäkö turisti pyydys? Ei suinkaan. Ei täällä mitään pyydetä. Tänne tullut.